Maalisti ihan tommonen nukke. Niin Mut sitten kun valot laitetaan, sit se liikutellaan. tuohon. Niin. Noin 4,5 miljardia vuotta sitten avaruudessa oli valtava, lähinnä vedystä ja heliumista koostuva pyörivä kaasu- ja pölypilvi, jonka ainekset olivat syntyneet aikaisempien tähtien räjähdyksissä, eli supernovissa. Painovoima kokosi suuren osan aineesta pyörteen keskelle, ja se käynnistyi paineen ja lämmön vaikutuksesta kaikkea maapallon elämää ylläpitävä fuusioreaktori, aurinko. Auringon ympärillä pyörivässä kaasu- ja pölykiekossa pienet pölyhiukkaset törmäilivät ja takertuivat toisiinsa, muodostaen yhä suurempia kappaleita. Nämä kasvavat törmäysten ja yhteenliittymien kautta satojen ja tuhansien kilometrien kokoisiksi protoplaneetoiksi. Yhdestä niistä muodostuu avaruusaluksemme, maapallo. Maapallomme sijaitsee galaksissa nimeltä Linnunrata. Ja Linnunradalla on noin 100-400 miljardia tähteä. Jos jokainen tähti olisi tennispallo, niin tennispallojen kuljettamiseen tarvittaisiin kuorma-autojono, joka ulottuisi maapallon ympäri. Tunnetussa maailmankaikkeudessa on arviolta 200-2000 miljardia vastaavasta galaksia kuin omamme. Ihmisen käsityskyky ei riitä ymmärtämään, kuinka valtava on